Hello, yes. Mä päätin nyt kuvata kaikki tehtävät kerrallaan tästä koealueesta, eli tässä käydään tässä videossa läpi kaikki tuon tasogeometria 2 alueen tehtävät läpi, tai annan niihin vihjeet, selitän, että miten ne kuuluisi tehdä, eli käyttäkää videota, jos ette osaa muuten, ja siis vaikka olisit hyvä matikassa, niin kannattaa silti katsoa tästä ja varmistaa, että meni oikein ne haastavimmatkin tehtävät. Mä varmaan teen kaikki, kappale 10, 11, 12, 13, niin oli se moniste, niin ei ole niin paha, ja sitten 14, eli kaikki tehdään tässä videossa. Mennään suoraan asiaan, eli aloitetaan tuosta kappaleesta 10, eli mulla on ensimmäisenä nytten tehtävä 1 sivulta 97. Mitkä seuraavista on monikulmioita? No monikulmion määritelmä oli se, että pitää olla suljettu, pitää olla janoista koostuva, eli siellä ei saa olla mitään kaaria mukana, mitään pyöreitä sivuja, vaan pelkkiä janoja. Ja sitten ne sivut ei saa leikata toisia. Ja itse asiassa tämä on kaikki, mitä kerron siitä. Saatte itse päätellä loput. Tehtävä 3. Mikä monikulmio on kyseessä? Nimeä monikulmio. Eli 2 kysymystä jokaiseen. Toi A-kohta esimerkiksi, niin siinä on tollanen tehtävä. Eli siellä on 4 kulmaa, 4 sivua. Siitä voi päätellä, että mikä monikulmio on. Eli nelikulmio. Ja sitten kun piti nimetä se vielä, niin me nimetään se silleen, että me mennään järjestyksessä ne pisteet. Eli tässä tapauksessa siitä, kun aloittaa A:sta ja sitten lähtee menee tälleen vaikka vastapäivää, niin me saadaan A, B, C, D. Tässä kävi silleen, että ne sattuu olemaan aakkosjärjestyksessä, mutta se aakkosjärjestys sillä ei ole väliä nyt, vaan menkää järjestyksessä ja noudattakaa sitä sääntöä. Sitten seuraavaksi meillä on edessä tehtävä 5, laske monikulmion piiri. Piiri ei ole siis pinta-ala, jota olette varmasti harjoitelleet kutosella vähän enemmän. Pinta-ala lasketaan kanta kertaa korkeus, mutta piiri me lasketaan vaan silleen, että me plussataan ne kaikki sivut yhteen. Eli A-kohdassa meillä on siellä 2 plus 3 plus 2 plus 3 senttiä. Kaikki monikulmiot, niiden piiri lasketaan tälleen. B-kohdassa sitten sama juttu. Sitten seuraavaksi on kappale 10, tehtävä 6. Lasket monikulmion piiriin. Nyt huomatkaa, että tuossa A-kuvassa niin siinä on piirretty kaikki ne tai kirjoitettu kaikki nämä sivujen pituudet näkyville. Tässä B-kohdassa, no itse asiassa tässäkin on, joo, se on vasta myöhemmin, kun tulee sellaisia. No tässä ei olekaan, katsoin väärin, joo, tätä pitkää sivua ei ole merkitty. Eli et voi laskea vaan 5 plus 8 plus 3 plus 6 plus 8, vaan sun pitää myös päätellä paljonko tämä pitkä sivu on ja laskea sekin. Tämä oli tehtävä 6, siitä vaan tällainen sanallinen vihje. Sitten tehtävässä 8 mennään kisalitehtävien puolelle. Etsi kuviosta monikulmio, jolla on pisin piiri. No nyt tässä tehtävässä 8, niin kun se monikulmio näyttää tosiaan tältä, niin sä et voi pelkästään tehdä niin, että sä katsot, että mikä on niin kuin pisin lenkki, että mikä kiertää kauempaa, vaan kun sä pystyt tehdä sitten sellaisiakin monikulmioita, missä mennään tälleen ristiin, niin etsi sellainen monikulmio, mikä tosiaan, mistä saat kaikkein pisimmän etäisyyden sinne. Ja sitten piti vaan kirjoittaa se monikulmion nimi. Se oli se, mitä kysyttiin, että etsi monikulmio, niin sä kirjoitat sitten vaan, että vaikka, mä nyt keksin vaan hatusta, 7 kulmio, O, B, D, Q, X, F, Y. Tollanen voisi olla vastaus. Tehtävä 9.
Tässä piti laskea toi monikulmion piiri, ja siinä ei tosiaan ole kummassakaan merkattu kaikkia näitä näkyviä. Eli tuossa on merkitty vaan tämä lyhyt sivu, tämä sivu ja tämä sivu, mutta tässä on 8 kulmia tässä kuvassa, niin siitä 4 sivua on merkitty, ei ole merkitty näkyviin. Samoin täällä on, tuleeko tästä nyt sitten 12-sivuinen monikulmio, niin tässä 12-sivuisessa monikulmiossa on merkitty nämä 2, tämä ja tämä näkyviin, ja aika monta on jätetty merkitsemättä. Päättelette ne loput, ja sitten plussaatte kaikki yhteen. Olkaa tarkkoja ja tarkistakaa vastaus tässä. Huomasin tunnilla, että aika monella meni väärin. Sitten me mennäänkin tehtävään 10, joka on jo mestaritehtävä ja kappaleen viimeinen. Nelikulmio ABCD, jonka kulma ABC on 60 astetta. Pitäisi piirtää. Okei, piirretään ensin se kulma ABC, ja siinähän se B on se kärkipiste, kun se on siinä keskellä. Voitaisiin laittaa se vaikka tohon noin B. Ja sitten C, A on se oikea kylki, tai siis sivu BA on oikea kylki, sivu BC on vasen kylki. Ja tästä jos meidän pitää saada 60 astetta, niin on hyvä idea piirtää ensin tämä kylki, ja sitten katsoa täältä sun viivottimesta, missä se on se 60 astetta. Laitan sinne merkkiä. Näin, kun me yhdistetään toi kärkipiste ja toi merkki, niin me saadaan 60 asteen kulma tuohon. Noin. Ja sitten mitäs muuta piti tehdä? Lävistäjä DB on kulman ABC puolittajalla ja lävistäjä AC kuvion ulkopuolella. Joo. Ei mitään. Lähdetään miettimään, että mitä sitten pitäisi tehdä siihen, jos tosiaan lävistäjä DB, eli se, joka menee täältä B:stä sinne D:hen, se on kulman ABC puolittajalla, eli jos me etsitään tästä kulman puolittaja, niin 60 puolet on 30 astetta. Sen voisi tehdä silleen, että etsisi sen puolittajan tälleen manuaalisesti, mutta mä nyt tiedän, että se on 30 astetta, niin me merkitään se tonne 30, ja siellä löytyy sitten se kulman puolittaja, kun seurataan, niin löytyy se D. Ja lävistäjä AC on kuvion ulkopuolella. Okei. Nyt me tiedetään sitten siitä, että jos se on kuvion ulkopuolella, niin meillä ei voi olla sellainen missä se menisi täältä läpi, vaan meillä pitää olla, no anna vihjeeksi, että tästä tulee kuperakulmainen nelikulmio, eli täältä joutuu olla yksi kuperakulma, koska jos me halutaan, että joku lävistäjä on 2 pisteen ulkopuolella, tai siis se koko kuvio ulkopuolella, niin tämä lävistäjä täällä esimerkiksi on kuvio ulkopuolella. Tollainen tulee myös tähän ratkaisuksi. Tästä voi lähteä hahmottaa sitä lävistäjää BD. Täällähän oli vaikka sitten piste A ja täällä oli piste C. Ja nyt mihin kohtaan se D tulee tähän näin, niin sen pitää tulla niin, että jos piirretään näiden välillä lävistäjä, niin se menee sen kuvion ulkopuolelle. Sitten mennään seuraavaan kappaleeseen. Kappale 11. Kolmio. Katsotaan, että video vielä pyörii, kyllä. Kolmio on monikulmio, jossa on 3 kulmaa ja 3 sivua. Ja me aloitetaan täältä tehtävästä 3. Laske kolmion 3. kulma, kun 2 kulmaa ovat 30 ja 40 astetta. No me tiedetään, että kolmion kulmat on yhteensä 180. Me saadaan tällainen lauseke. Selvitä tuosta x. Niin tietenkin me saadaan se miinuslaskulla, kun me vähennetään 180 noin 2 muuta. Samalla tavalla ratkee B-kohta, ja itse asiassa samalla tavalla ratkee myös tämä tehtävä 5. Vitosessa on hyvä muistaa vaan ne 2 sääntöä, mitä noihin erityistapauksiin tarvii. Eli tuossa A-kohdassa niin sun pitää tietää, että paljonko tällainen kulma on. Tämä on suora kulma. Ja tuossa B-kohdassa niin huomataan, että alfa ja alfa on molemmat täällä alemmissa kulmissa, niin jos ne on sama kulma, niin mikä luku olisi sellainen, että tulee yhteensä 180, jos meillä on 2 samaa ja 1 on 40 astetta, niin paljonko näiden pitäisi olla silloin. Tehtävä 6.
laske kulman alfa-asteluku. Okei, taas me tiedetään, että 180 tulee näistä kolmesta yhteensä. Niin silloin, piirrän vaan tänne näitä marginaaliviivoja tässä välissä. Silloin niin tiedetään, että tämä on ainakin 180 miinus 45 miinus mikä tohon tulee. No sitä ei vielä tiedetä. Me tiedetään kuitenkin, että sen vieruskulma on 105 astetta ja me tiedetään sitten kanssa, että vieruskulmat on yhteensä 180. Eli tämä plus tämä on 180. Paljonko tämä silloin on? Tämä toinen puoli. Yes. Näin ratkee tehtävä 6 ja sitten tehtävä 7. Laske kulmat alfa, beta ja gamma. No, tässä meidän pitää taas tietää, että alfa on ton ristikulma, ton kulman, eli 25, ja alfa on toistensa ristikulmat. Mitä sä tiedät ristikulmista? Kulma beta ja 155 on toistensa vieruskulmat, mitä tiedetään vieruskulmista, ja sitten alfa plus beta plus gamma on yhteensä 180, ja näin ratkee kaikki kolme näistä kulmista. Mennään sitten seuraavaksi kisälitehtäviin välillä, eli tehdään se 4 tosta. Voiko kolmiossa olla 2 tylppää kulmaa? No, lähdetään koittaa. Mä piirrän tähän näin yhden tylpän kulman. Itse asiassa meidän sivunumero jäi merkitsemättä, eli nyt ollaan sivulla 99. Jos mä piirrän tähän yhden tylpän kulman, noin, ja sitten piirretään vielä toinenkin tylppäkulma tähän, niin saanko mä jotenkin tästä kolmion, tuleeko nämä ikinä yhteen sille, että mulla olisi 3 kulmaa vaan? No ei nämä kyllä mene ikinä yhteen. Vaikka ne olisi tosi lievästikin tylppiä, että olisi vaikka tonne osoittava ja tonne osoittava, niin ei nääkään mene. Ja mistä se johtuu? Tässä pyydetään perustelua, niin tylpän kulman asteluku, se on yli 90. Tuollakin on yli 90. Ja jos paljon kolmion kulmien summa pitää olla, no se oli se 180. Jos sulla on jo 2 kulmaa vie sen yli 90 ja yli 90, onko mahdollista saada tasan 180? Sitten tehtävä 8. Piirrä kolmio ABC, jossa sivu AB on 3,5 senttiä. A on 50 astetta ja kulma B on 70 astetta. Tässä sun kannattaa ensin piirtää tosiaan se sivu AB. Ja piirrät 3,5 sentin sivun. Noin. Ja sitten sivu AB. Minne ihmeeseen tulee C? No se määräytyy sitten noiden kulmien mukaan. Eli tähän piirretään 50 asteen kulma. Mä piirrän vaan lyhyen sivun, kun ei tiedetä kuinka pitkälle pitää jatkaa. Ja tähän piirretään sitten 70 asteen kulma. Ja jossain kohtaa ne sitten leikkaa toisensa. Tää oli tehtävä 8. Ja sitten me mennään tehtävän 9. Sivulla 99. Laske kolmion ABC kulmien asteluvut. Okei. Meillä on nyt tollanen iso kolmio tossa noin, ja täällä on 40 astetta, täällä on 40 astetta, niin siitä voisi päätellä ton ison kulman asteluvun. Vieläkin video pyörii hyvä. Eli tää olisi sitten tää iso kulma täällä näin 180 miinus 40 miinus 40. Paljonko siitä tulee? Ja sitten siitä isosta kulmasta, niin jos me haluttaisiin saada toi pienempi C-kulma, niin mehän vähennetään noin 15 ja 15. Sitten saat tietää ton pienen C-kulman asteluvun. Mutta se ei vielä sitten riitä meille ihan ei ihan riitä tää C, koska A ja B pitäisi tietää, mutta tässä kuitenkin voi päätellä sen verran, että tämä on symmetrinen tämä kuva. Niin silloin me voidaan katsoa tästä aika hyvällä tarkkuudella, tai siis täydellisellä tarkkuudella, että
noi kulmat A ja kulma B, ne on yhtä isot. Eli sitten kun me tiedetään toi C, niin sitten me tiedetään myös, että nämä kaksi on yhtä isot, miten kahdella yhtä isolla kulmalla ja tällä C:llä saa sen 180 täyteen. Sitten mennään sinne mestaritehtävään 10. Laski kulmien alfa- ja beta-asteluvut. No, siellä on meillä alfa tuolla nurkassa ja tuossa on 35 astetta. Toi on 70 astetta, tuolla on 30 astetta ja tuolla on beta. Mä lähtisin ratkaisemaan tätä nyt siitä, että toi betan ristikulma pitäisi selvittää ensin. Eli kun me tiedetään, että nämä kolme yhteensä 180, me saadaan toi betan ristikulma. Mitä tiedetään ristikulmista? No, ne on samat, kyllä vain. Ja täällä on sitten tämä vieruskulma kanssa. Nämä kaksihan on yhteensä 180. Eli kun tiedät tämän, niin sä saat tietää tämän beta, joka on jo puolet vastauksesta. Ja sä saat tietää myös tämän näin. Ja tämän avulla sä pystyt sitten selvittämään tämän kolmion. Kulmien summa on 180, niin paljonko tulee alfaa myöskin. Yes. Ja sitten mennään sinne toiselle aukeamalle tästä kappaleesta 11. Eli tähän, missä pitää tasakylkisiä ja tasasivuisia kolmioita tulkita. Video pyörii vieläkin. Hyvä. Mennään tehtävään 11. 13. 11 ei ole. Ei tarvitse tehdä. 13 piti kaikkien tehdä. Mitkä alla olevista kolmioista ovat A tasasivuisia ja B tasakylkisiä? No, tasasivuisia on sellaiset kolmiot, missä on kaikki kulmat on yhtä isoja. Tasakylkisiä on sellaiset, missä kaksi kulmaa on yhtä isoja. Niin siitä voisit katsoa, että no, tästä nyt on vähän vinokolmio, ei ole symmetrinen mistään suunnasta. Samoin tämä ei ole symmetrinen mistään suunnasta, eli ei ole kumpikaan. Tämäkään ei ole symmetrinen mistään suunnasta, ei ole kahta yhtä pitkää kylkeä. Tämä sitten on kyllä symmetrinen monestakin suunnasta. Tässäkin on kaksi yhtä pitkää kylkeä. Ja täällä, niin jos tätä kääntäisi, niin huomaisi paremmin, että tässäkin taitaa olla kaksi yhtä pitkää kylkeä. Jes, siinä oli tehtävä 13. Sitten 14 oli kans piti tehdä. Mitkä yllä olevista kolmioista ovat teräväkulmaisia, tylppäkulmaisia ja suorakulmaisia? No teräväkulmainen oli sellainen, missä on 3 terävää kulmaa, kaikki alle 90 astetta. Tylppäkulmainen on sellainen, missä on 1 tylppäkulma, eli 1 kulma yli 90 astetta, ja suorakulmainen on sellainen, missä on suora kulma. Tässä tehtävässä on onneksi nuo suorat kulmat merkitty näkyviin, eli tuolla ja tuolla löytyy suora kulma. Sitten tehtävässä 15, laske kulmien alfa- ja beta-asteluvut. No, tässä A-kohdassa kerrotaan, että on tasakylkinen kolmio, niin siinä on kaksi yhtä pitkää kylkeä, ja sellaisessa kolmiossa nämä alfa ja beta on yhtä suuret. Käytät sitä 180 asteen sääntöä. Tasasivuisessa kolmiossa taas kaikki kulmat on yhtä suuret, ja silloin on vain yksi vaihtoehto, että jos se 180 pitää jakaa 3 kesken tasan, kuinka suuria noi on noin alfa ja beta. Tehtävä 16, nimeä kolmiosta ABC, lyhempi kateetti, pitempi kateetti, hypotenuusa ja terävät kulmat. No, kateetti tarkoitti sitä, että kun meillä on suorakulmainen kolmio, niin silloin sun ei tarvitse piirtää tätä, sun tarvitsee vaan nimetä, että mitä ne on. Niin suorakulmaisessa kolmiossa tämä on kateetti ja tämä on kateetti. Eli ne suoran kulman kyljet on molemmat kateetteja. Tämä on nyt tässä kulmassa lyhyempi, tai tässä kolmiossa lyhyempi. Ja tämä pitkä sivu on hypotenuusa. Tänne tulee terävä kulma ja tänne tulee terävä kulma. Ja kun te nimeätte niitä kulmia tässä näin, niin A-kohta, se lyhyempi kateetti. Jos me nimetään kateetti, niin siis kateetti on jana. Nimeät sen ihan silleen vaan, että kirjoitat siihen AB. Isoilla kirjaimilla. Yes. Sitten tehtävä 20.
Piirrä tasakylkinen kolmio, joka kanta on 4 senttimetriä. No piirretään. Ja kantakulma on 55 astetta. Okei, mä voisin laittaa vähän tilaa itselleni, niin se on mielekkäämpi piirtää. Eli 4 senttiä tasan. Ja sitten se huippukulmahan tulee tuohon keskelle, kun tää on nyt tasakylkinen. Mutta kuinka korkealle se tulee, niin no, nähdään kohta, että missä ne yhdistyy. Eli piirrät vaan 55 asteen kantakulmat tänne näin. Tollanen ja tollanen. Katot, missä ne yhdistyy. Ei se haittaa, jos sulla menee vähän, tulee ylimääräisiä viivoja. Tää olisi nyt se ratkaisu. 55, 55 ja tonne sitten, paljonko nyt jää? 70 astetta taitaa jäädä. Yes. Sitten 21, 23 ja 24 oli meidän mestaritehtävät, tehdään ne vielä. Onko kolmio tasakylkinen? Perustele. Okei, no tässä kolmiossa meillä on 80 astetta täällä ja 50 astetta tuolla. Mieti paljonko toi on toi kulma tuolla noin ja sitten sen perusteella sä voisit miettiä, että onko nämä yhtä pitkät nämä sivut tosiaan. Onko tämä symmetrinen? Onko nämä yhtä suuret nämä kulmat tuolla alhaalla? Ja kirjoitat ihan sanallisen perustelun sinne sun vihkoon. Nimeä kuviosta löytyvät tasakylkiset kolmiot. No, tässä kuviossahan meillä on näitä pieniä kolmioita, niin kuin tää ja tää ja tää ja tää. Mutta sitten meillä on myös isoja kolmioita, niin kuin tää iso kolmio ja tää iso kolmio ja tää iso kolmio. Niitä voi myös nimetä sieltä. Ja jos mä etsisin tasakylkisiä kolmioita, niin mä katsoisin, että mitkä noista viivoista... Oho, nyt mulla on ollut koko ajan vihko vähän sivussa. Tai en tiedä, on ollut koko ajan. Jes, mä katsoisin, että mitkä noista viivoista, niin, tai siis jos on yksiväkäinen, niin se tarkoittaa, että kaikki ne viivat, jos on yksiväkäinen, on yhtä pitkiä. Ja jos on kaksiväkäistä, se tarkoittaa, että kaikki ne viivat on yhtä pitkiä, jos on kaksiväkäistä. Eli tää viiva ja tää viiva on kaikki 3 yhtä pitkiä. Se tarkoittaa sitä, että tähän C, B, D, tai no mennään nyt vastapäivään niin kuin viimeksi, B, C, D, niin tämä kolmio on tasasivuinen kolmio, eli siinä on kaikki sivut yhtä pitkät. Enäkkiseltään löydät tästä toista tasasivuista kolmiota. En usko, että on. Niin toi on nyt se B-kohdan vastaus sitten ainakin. Eli siis tasasivuinen on B, C, D, se on ainoa tasasivuinen kolmio. Eli tehtävässä 22. A-kohta saat miettiä itse, että mitkä on tasakylkisiä, mutta B-kohta, niin kolmio B, C, D on tasakylkinen. Eikä muita ole. Teräväkulmaiset kolmiot, tylppäkulmaiset ja suorakulmaiset kolmiot etitte sieltä kans. Oho, no tää tehtävä itse asiassa ei tää ollutkaan edes meidän tehtävissä. No, jos joku tän teki videon takia, niin eipä oo haittaa. Oikein hyvää harjoitusta. Mennään sieltä tehtävä 23. Laske kulmien alfa, beta ja gamma asteluvut. No, mä huomaan, että täällä on yksi tasasivuinen kolmio. Ja sitten myöskin tämä sivu ja tämä sivu, nämä on yhtä pitkät. Eli tämä sivu ja tämä sivu on yhtä pitkät ja myös tämä sivu ja tämä sivu on yhtä pitkät. Eli myös tämä on tasakylkinen kolmio. Tasakylkinen kolmio, tasasivuinen kolmio. Mitä me tiedetään niistä kulmista, jos on tasasivuinen kolmio, niin kaikki ne on yhtä suuret. Ja kun 180 jaetaan 3, niin on vain yksi vaihtoehto. Sen perusteella tiedetään gamma. Tiedetään myös toi kulma ja sen vieruskulma beta. Ja sitten kun meillä on tässä tasakylkinen kolmio, niin siitä me tiedetään, että siinä on 2 samankokoista kulmaa. Toi ja toi ei ole samankokoisia kulmia, mutta tässä kolmiossa on 2 samankokoista kulmaa. Ja sillä 180 säännöllä niin saat selvitettyä lopulta ton alfankin. Jes. Sitten
sitten viimeinen tehtävä 24, vähän vaikean näköinen, mutta lähdetään ratkomaan. Kuvio on muodostettu tasasivuisesta ja suorakulmaisesta kolmiosta. Laske kulman alfa-asteluku. Okei, no me tiedetään tästä vain yksi kulma, se on toi 28-asteinen nurkka tuolla noin. Ja sitten me tiedetään itse asiassa toinenkin kulma, toi on 90 astetta, toi suora kulma. Ja näin ollen me tiedetään myös toi. Mutta se ei välttämättä auta meitä selvittää noin tuolla. Sen sijaan mitä on kerrottu tässä tehtävänannossa on, että täällä on tasasivuinen kolmio, eli tämä kolmio tässä näin, niin siinä kaikki kulmat on yhtä suuria ja ne on sen 60 astetta, jos ei vielä valjennut jollekin, että tasasivuisen kolmion kaikki kulmat on tosiaan 60 astetta. Niin silloin tämä kulma täällä, tämä on 60 astetta, ja me tiedetään, että kun tämä on suora kulma, niin paljonko tuohon jää jäljelle? No tonne jää se 30 astetta jäljelle. Eli nyt me tiedetään siis, että tämä on 30 astetta, ja kun me saatiin selville tämä nurkka, itse asiassa kyllä me silloin tätä nurkkaa tarvitaankin, eli tämä nurkka on siis 180 miinus 90 miinus 28. Siitä tulee mun nopealla matikalla 62 astetta. Toivottavasti meni oikein. Ja sitten tässä pienessä kolmiossa tässä näin, niin meillähän on siis 62 ja täällä oli 30. Niin paljonko tonne tulee silloin? No 180 miinus 62 miinus 30 on taas nopealla matikalla 88 astetta. Ja tämä alfa on se vieruskulma. Vieruskulmasta tiedät, miten se ratkaistaan. Jes, siinä kappale 11 ratkaistu. Mennään sitten seuraavaan, eli kappaleeseen 12. Kolmion merkilliset pisteet. Oli aika nopea kappale, mutta oikeasti aika hankala, koska oli paljon asiaa. Ja mä lupasin teille, että tämä kappale ei ole niin tärkeä kuin nämä muut kappaleet, eli tehdään tämä nyt nopeasti vaan. Tehtävä 1, sivu 103, piirrä vihkoosi jokin teräväkulmainen kolmio ABC. Okei, nopeasti tehty. Tulipa melkein suora kulma tohon noin, mutta ei ole ihan. Ja piirrä siihen kaikki korkeusjanat. No korkeusjanahan oli sellainen, joka lähtee kärjestä ja tekee sitten suoran kulman sinne toiselle puolelle. Ja teräväkulmaisessa kolmiossa ne kaikki korkeusjanat, niin ne on siellä sisällä. Jos meillä olisi tylppäkulmainen kolmio, niin silloin tulisi korkeusjanoja, jotka on siellä sivujen jatkeilla, mutta se ei nyt tässä tule kyseeseen. Yes. Ja käyttäkää tosiaan teidän viivottimen apukeskiviivaa tuossa noin, sillä pystyy piirtämään noin kohtisuorat viivat, mitä korkeusjana siis vaatii. Tollanen tuli ratkaisuksi. Näytin sen nyt kokonaan vahingossa. Tehtävässä 2. Piirrä kolmio vihkoosi. Nyt meillä on korkeutta tällä YK 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ruutua ja leveyttä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ruutua. 12 ruutua leveyttä. Sanoinko me 9 ruutua korkeutta? Kyllä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja mihin kohtaan toi B tulee, niin 2 ruutua tuosta C:stä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tonne tulee B, C ja A. Kaikki merkilliset pisteet. No, sun pitää katsoa, että sä tiedät, mitä merkilliset pisteet on, niin katsot nämä. Nämä on ne 4 merkillistä pistettä. Ja nyt jos me piirretään tuohon noin ne kaikki, niin on hyvä ehkä eka etsiä ne keskipisteet, koska 2 näihin pitää löytää ne, tai siis 2 näistä toi keskijanojen leikkauspiste ja keskinormaalien leikkauspiste.
Niin, sun pitää tietää ne sivujen keskipisteet. Eli mä etin nyt ne ensin kaikille näille. Löytyy helpoiten silleen, että laitat ton nollan johonkin tohon ja katsot, että tonne tulee sama numero molempiin. Mulla tulee nyt vähän päälle 3 senttiä molemmille puolelle, 3,3, 3,2 ehkä, 3,2. Tonne tulee 4,2 molemmille puolille, eli tohon kohtaa. No sehän oli 12 ruutua, niin totta kai 6 ruutua on silloin tasan tarkkaan se puoliväli. Ja sitten tonne tulee 4,7 senttiä molemmille puolille. Eli tarkoittaa, että tää oli 9,4 senttimetrin sivu. Ja sitten piirretään ne kaikki 3, eli aika sekava kuva tästä nyt tulee. Ei haittaa ollenkaan. Täällä on akku loppumassa. Yes. Ei mitään, ehditään tehdä kaikki tehtävät silti vielä. Eka oli se korkeusjana. Korkeusjana tarkoitti sitä, että etsitään vaan tuolta kärjestä, piirretään sellainen jana, joka tekee suoran kulman tässä näin. Eli käytät tuota keskiviivaa apuna, laita se ton sivun päälle ja piirrät korkeusjanan täältä. Piirrät korkeusjanan täältä. Ja noin. Ja sitten lopulta korkeusjana myös täältä. Niin, että me saadaan tohon noin suora kulma. Eli kohti suora viiva. Ja joo, ne leikkaa kaikki samassa pisteessä, vaikka mä mukasin ton ekan viiva. Sitten tässä keskijanojen leikkauspiste, eli keskijana tarkoitti sitä, että se lähtee keskeltä tätä janaa tonne kärkeen. Piirrät sellaiset kaikkiin. Tää oli aika helppo. Tää oli toiselta nimeltään se mediaani, keskijana. Löytyi sama leikkauspiste kaikille. Sitten kulman puolittajat. Eli nyt piti etsiä kaikille kulmille se keskipiste. Ja joo, se on ehkä helpoin, että me viet tätä vähän lähemmäs ja etit niin, että molemmille puolille tulee yhtä monta astetta. Tuossa olisi nyt 9 ja 11, mun pitää vähän kääntää tätä. Noin, mä sain molempiin silleen, että se osuu tohon viivaan ja pidä huoli, että tää keskiviiva on tuolla kärjen kohdassa. Nyt mä laitan tohon noin pisteen ja siitä vedän kulman puolittajan tälle kulmalle A. Tonne. Tää oli tosiaan A. Ja sit kulman puolittaja jätetään tolle. Joo. Noin. Vedän tuolta viivan. Ja sit kulman puolittaja vielä tolle. Olisikohan se tossa? Toivottavasti nämä nyt leikkaa toisensa samassa pisteessä. Kyllä. Kyllä ne leikkaa. Ainakin melkein. Tuon verran tuli heittoa. Jes, ja sitten pitäisi vielä yksi piirtää, eli se sivujen keskinormaalit. Eli sivujen keskinormaali tarkoittaa sitä keskipisteestä menevää normaalia. Eli keskipisteestä lähtee suora kulma. Suoras kulmas viiva. Jos sä piirrät ne kaikki oikein, niin nekin leikkaa toisensa samassa pisteessä. Tosi työläs tehtävä, mutta onneksi tää oli niinku oppilaille ainoa vaikeampi tehtävä, tai ainoa sellainen kunnon tehtävä. Mä en laske tätä äskeistä kunnon tehtäväksi, se oli niin nopea.
mitä piti tällä koko viikolla tehdä. Tai siis koko kappaleessa. Ei ollut hirveän haastava. Jes, ei, nyt mä olin piirtämässä sitä väärää. Eli tuosta keskipisteestä tosiaan lähtee se keskijana. Tonne. Mä oon niin sekas, että mä en enää näe edes missä se leikkaus. Eikö tuolla se leikkauspiste. Jes. Eli näin me löydettiin kaikille kolmelle kaikki 3 merkillistä pistettä. Mikähän se vimppaa? Toi. Noi oli ne merkilliset pisteet. Jes. Sitten mennään noihin kisällitehtäviin. Niitä oli itse asiassa vain 1 kisällitehtävä. Piirrä kolmion ABC vihkoosi. Piirrä kolmion sisään piirretty ympäri ja ympäri piirretty ympyrä. Hei, valitettavasti mulla ei ole harppia, niin mä en tee tätä. Mutta siinä kannattaa miettiä, että miten lähtee piirtää sitä, että ne, tai mihin se keskikohta tulee. Niin siihen voi käyttää apuna näitä sääntöjä. Et kun sä piirrät sen kolmion, niin kun sä piirrät sinne ympärille ympyrän, niin keskikohta tulee siihen kohtaan, missä keskinormaalit leikkaa. Keskinormaali oli tämä viimeinen näistä merkillisistä pisteistä. Eli eti ensin se keskipiste ja sitten vasta piirrät se ympyrä. Ja sitten, jos sä piirrät toisinpäin, että se ympyrä on siellä kolmion sisällä, niin piirrät ensin tosiaan sen kolmion, ja sitten etsit siitä kolmiosta noiden kulman puolittajien leikkauspisteen. Siihen tulee sun ympyrän keskipiste. Käytä noita apuna ehdottomasti. Se on se, miten toi kuuluu tehdä toi tehtävä 3. Okei. Radiokanava perustaa paikallisradioaseman. Nyt on vähän vaikeamman näköinen tehtävä taas. Mihin radiolähetin olisi asennettava, jotta kuuluvuus Kittilässä, Sodankylässä ja Rovaniemellä olisi yhtä hyvä? Radion kuuluvuusalue ulottuu Kemijärvelle saakka. Kopioi kuvio vihkoosi ja piirrä kuuluvuusalue. Okei. Tehtävä 4. Joo, eli mä en ehkä kopioisi sitä ihan sellaisena mitä se on. Itse asiassa tämä on kyllä niin inhottavaa, että jos tässä pitää lähteä hahmottaa sitä noiden kolmioiden avulla ja piirtää se vielä, niin me voitaisiin skipata tämä tehtävä 4. Mä kerron teille seuraavalla tunnilla, että kappale 12 tehtävä 4 ei tarvitse tehdä. Ei ole kovin hyvä tehtävä mun mielestä. Sitten tehtävä 5. Laske kolmion ABC-kulmien suuruudet. No itse asiassa katsotaan, mitä Sanoma Pro tarjoaa tästä ohjevideosta. Okei, kulma A on siellä. Siitä lähdetään liikkeelle. Eli kulma A on toi. Ja tässä on selostuskin. No mä pistän vähän ääniä kovemmalle. Kuunnellaan se. Tehtävässä pitää laskea kulmion A, B ja C kulmien suuruudet. Merkitään keskipistettä O-kirjaimella, koska ympyrä on kolmion ABC sisään piirretty ympyrä, ovat janat A, O, B, O ja C, O vastaavien kulmien puolittajilla. Tällöin kulma A on siis yhtä suuri kuin 2 kertaa 20 astetta, eli yhteensä 40 astetta. Kolmiosta AOC voidaan nyt laskea kulman ACO-suuruus, eli tämä kulma täällä. Kulmien summasta 180 asteesta vähennetään siis kulma 120 astetta ja 20 astetta, jolloin kulma ACO on yhtä suuri kuin 40 astetta. Kulma C on yhtä suuri kuin 2 kertaa
40 astetta, eli yhteensä 80 astetta. Kulma B voidaan laskea kolmion kulmien summan avulla. Joo, jätän sen teille tehtäväksi, koska aika pitkälle selostettiin tässä. Jes, ihan hyvin selitetty kyllä. Rauhallisemmalla äänellä kuin mitä meikäläinen käyttää. Mä menen nyt kappaleeseen 13, 40 minuuttia tässä laskettu ja about puoli välissä. Kappaleessa 13 tehtiin ensin moniste ja sitten me aloitettiin siitä tehtävästä 1. Se oli enää tuosta ekalta aukeamalta oppipoikatehtävä. Tehtävä 1, sivu 105. Mitkä kuvioista on suorakulmioita, mitkä on suunnikkaita, mitkä on neljäkkäitä ja mitkä on puolisuunnikkaita? No, mä sanon sen, että suorakulmioista sä katot, että missä on 4 suoraa kulmaa. Suunnikkaista sä katot vastakkaiset sivut, onko yhtä suuria. Ja siis sä et kirjoita vastaukseksi näitä tekstejä, vaan sä etsit sieltä ne monikulmiot. C-kohdassa neljäkkäitä etsitään, niin neljäkäs tarkoittaa sitä. Meillä on täällä ne määritelmät, kirjoitettiin kanssa vihkoon. Kaikki sivut on yhtä pitkiä neljäkkäässä. Nyt mulla on vähän vaikeuksia löytää sitä. Tuolla neljäkäs. Kaikki sivut yhtä pitkiä. Kaikki sivut yhtä pitkiä. Ja puolisuunnikkaassa sitten 2 vastakkaista sivua yhtä pitkiä. Nyt, sori. Vähän väsyneenä jo, tää ei ole se määritelmä. Älkää kattoko suunnikkaasta ja puolisuunnikkaasta. Ne ei välttämättä ole yhtä pitkiä ne vastakkaiset sivut. Tuossa puolisuunnikkaassa varsinkaan, vaan ne on yhdensuuntaiset. Vastakkaiset sivut on suunnikkaassa yhdensuuntaiset. Ja sitten tuossa puolisuunnikkaassa 2 vastakkaista sivua. Ovat yhdensuuntaiset. Ja sitten ne toiset 2, ne taas ei ole yhdensuuntaiset. Yes. Sitten tehtävässä 3. Piirrä suorakulmio, jonka sivut on 45 milliä, okei, ja 70 milliä. Ja jos se suorakulmio on, niin siinä tosiaan on vain 4 suoraa kulmaa. 70 milliä laitetaan se vaakatasoon. Joo, tuohon vaikka 70, 45, 45 ja sitten 70. Ja A-kohdassa kysytään, että ovatko lävistäjät kohtisuorassa toisiaan vastaan? Kohtisuora tarkoittaa, että ne muodostaa suoran kulman. Tuleeko suora kulma tuohon noin? Ja sitten B-kohdassa kysytään, että puolittavatko suorakulmion lävistäjät toisensa? Eli onko siis tämä lävistäjä tämän lävistäjän keskikohdassa? Ja käytä viivotinta, kato, että onko tämä suorakulma tää näin. Ja kato, että onko tämä puolivälissä toi leikkauspiste. Katot ihan viivottimella ne ja vastaat kyllä tai ei. Tehtävä 4. Sivu 105.
Tunnetaan suunnikkaan 3 kärkipistettä A, B ja C. Täydennä kuvio suunnikkaaksi vihkoosi. Piirrä kaikki vaihtoehdot. Okei. Suunnikas. B on nyt tossa. A on 3 oikealle, 3 ylös ja sitten C on siitä 5 oikealle ja samalla korkeudella kuin C tossa. Ja mihin se D voi nyt tulla, jos meillä on suunnikas kyseessä? Suunnikkaassa ne vastakkaiset sivut on samansuuntaiset ja sitten niitä on useampi vaihtoehto. No, yksi olisi ainakin tonne noin pistää se. Koska näin me saatais Oho, mä laitoin vain 4 oikealle. Ei tosiaan ole 4, vaan 3 oikealle tuollekin. Koska näin me saatais niin, että noi menee samaan suuntaan, yhdensuuntaiset ja noi on yhdensuuntaiset. Mutta onko tämä ainoa vaihtoehto? Siinä teille vielä kysymys pohdittavaksi. Miettikää ja piirtäkää loputkin vaihtoehdot, jos keksitte. Sitten tehtävä 5. Piirrä kuvan suunnikas vihkoosi, piirrä suunnikkaan molemmat korkeusjanat. Korkeusjanahan tarkoitti taas sitä, että siitä kärkipisteestä piirretään sinne vastakkaiselle sivulle normaali. Eli no joo, voisi tuon kopioida tosiaan 6 senttiä on tää kanta. Tohon asti. Ja täällä oli 60 asteen kulma. Ja 5 senttiä tulee siitä sitten tohon suuntaan sivu. Eli silloin tääkin on 6 senttiä tää ylempi täällä näin. Ja noin yhdistyy meidän suunnikas. Ja jos tälle pitää piirtää korkeusjanana. Joo, mulla oli video pätkässy. Eli tässä on nämä korkeusjanat. Piirrätte siis sellaisen, joka menee tästä näin tänne toiselle vastakkaiselle sivulle ja muodostaa suoran kulman. Tietenkin muodostaa molempien näiden sivujen kanssa suoran kulman. Eli korkeus tästä suunnasta katsottuna ja toinen on sitten korkeus ei näin päin, vaan niin kuin näin päin tästä suunnasta katsottuna. Eli täältä taas tänne vastakkaiselle sivulle, kuinka pitkä se etäisyys on. Se on sen suunnikkaan korkeus. Sitten mennään tehtävään 6. Piirrä puolisuunnikas ja sille korkeusjana. Tehtävä 6. Ja puolisuunnikkaan korkeusjana, niin se on se siltä sivulta sille toiselle sivulle, jotka on siis ne yhdensuuntaiset sivut, koska puolisuunnikkaassa mä piirrän vaikka tollasen puolisuunnikkaan. Nämä pitää mennä samalle korkeudelle, jotta mä saan sitten piirrettyä tästä yhdensuuntaisen janan ton toisen kanssa. Niin korkeusjana on siis tällainen korkeus. Yes. Tehtävä 7. Piirrä neljäkäs. Puolittavatko neljäkkään lävistäjät toisensa? Ovatko neljäkkään lävistäjät kohtisuorassa toisiaan vastaan? Katsotaan. Jännittävää. Neljäkkäys pitää olla siis kaikki sivut yhtä pitkiä. Ja jotta se neljäkäs voi onnistua, niin ne ei voi tosiaan sojottaa mihin suuntaan tahansa, vaan me huomataan siitä sellainen erikoisjuttu, että ainakin ne vastakkaiset kulmat pitäisi olla yhtä suuret. Jos mä teen vaikka se ei siis tarvi olla 4, koska siinä voi olla eri suuruisia kulmia kuin 90 astetta, mutta jos mä teen vaikka 2 senttiä tonne, niin mun on silloin pakko tehdä myös vähän niin kuin symmetrinen tästä, tällainen timantin muotoinen, jotta mä saan myös tänne 2 sentin
viivat tehty. No nyt mä olin vähän laiska, tästä tulee pikkasen yli 2 senttiä. Olisi pitänyt piirtää tohon noin se. Vähän korjaan tota mun yhtä suoraa tosta. Tai siis janaa. Tollanen. Nyt mulla on 4. Ja sitten jos mä piirrän sille lävistäjät, niin kysytään, että puolittaako ne toisensa ja onko ne kohti suorassa. Vastaat kyllä tai ei. Voit katsoa viivottimella taas, että onko se leikkauspiste niiden puolivälissä ja tuleeko näihin kanssa kohti suorat kulmat toisille. Tämä oli A-kohta. B-kohdassa piti piirtää näitä johtopäätöksiä käyttäen hyväksi 4, jonka lävistäjät on 30 milliä ja 50 milliä. No, sä voit ensin piirtää ne lävistäjät. Se johtopäätös, mitä sä sait tosta, niin oli, että molempiin tuli vastaukseksi joo ja joo. Niin piirrät lävistäjät, jotka menee toistensa leikkauspisteet on siis toistensa keskellä ja sitten, että ne tekee suoraan kulmaan, eli tuollaisen täydellisen ristin siihen väliin. Tämä oli tehtävä 7. Mennään seuraavaksi tehtävään. Mikäs meillä tulee? 9. Kappale 13. Piirrä puolisuunnikas, jonka yhdensuuntaiset sivut ovat 6 cm ja 4 cm sekä toinen erisuuntaisista sivuista 3 cm. Yes. Onko tehtävällä useampi ratkaisu? No, lähdetään tekemään ensin sitä yhtä ratkaisua, eli puolisuunnikas. Yhdensuuntaiset piti olla 6 senttiä. Ja sitten se toinen erisuuntaiset sivuista 3 senttiä. 6 senttiä ja 4 senttiä ne yhdensuuntaiset. Okei. No tehdään yksi 6 sentin sivu. Ja sitten tehdään sille yhdensuuntainen sivu, joka on 4 senttiä. Ja jos me saadaan, itse asiassa voitaisiin tehdä 3 sentin sivu tonne noin. Ja sitten se 4 sentin sivu. Joka on yhdensuuntainen ton kanssa. Näin me saatiin tehtyä ratkaisu. Tämä on puolisuunnikas, vastakkaiset sivut täällä, yhdensuuntaiset täällä, erisuuntaiset. Ja kysymys kuuluu sitten, että onko useampia ratkaisuja. Miettikää siihen kyllä tai ei vastaus. Sitten mennään tehtävään 10. Tehtävä 10. Mitkä seuraavista kuvioista ovat säännöllisiä monikulmioita? Okei, tämä säännöllisyys käydään läpi ensi tunnilla, eli ei olla vielä nyt kun mä tätä videota kuvaan, niin käyty tätä asiaa. Säännöllinen monikulmio tarkoittaa siis sitä, että sen sivut on keskenään yhtä pitkät ja kulmat keskenään yhtä suuret. Eli siis se toistaa niin kuin säännönmukaista kaavaa, että aina tämä on yhtä pitkä kuin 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 tämä. Ja tämä kulma on yhteisö kuin tämä kulma ja tämä kulma ja tämä kulma. Kaikki ne kulmat on yhteisöjä. Eli siitä tulee tollanen symmetrinen kaikkiin suuntiin. Ja sitten, se on siis se määritelmä. Ja sitten siihen ympärille voidaan piirtää ympyrä sille, että se koskee noihin kaikkiin kärkiin. Ja mitkä näistä on säännöllisiä, niin annan nyt sellaisen vihjeen, että kato, että onko ne kulmat yhtä suuria. Tämä B saattaa näyttää siltä, että tässä on vain suoria kulmia, mutta tämä kulma itse asiassa on 270 astetta eikä 90 astetta. Joo, ja sitten perustelut pitää kans kirjoittaa. Niin voi kirjoittaa vaikka kaikkiin samat perustelut, että yhtä pitkät sivut, yhtä suuret kulmat. Tehtävä 13, tähän ei tullutkaan mitään. Tehtävä 13 tuleeko siihen? Laske kulman alfa-asteluku. No, me opitaan myös tällä tunnilla tällainen sääntö, että monikulmien kulmien summa on
n miinus 2 kertaa 180. Tästä me itse asiassa kirjoitettiin jo muistiinpanot viimeksi. Eli n miinus 2 kertaa 180 astetta on monikulmien summa. Ja nyt kun me katsotaan tuolla noin, niin tämä on nelikulmio, eli n on siis 4. 4 miinus 2 kertaa 180. 2 kertaa 180 on 360. Eli tästä me tiedetään, että toi alfa pystytään laskemaan sillä, että katsotaan kaikki yhteensä 360, nämä on 90, me saadaan 360, miinus 90, miinus 90, miinus 135. Ja näin me saadaan alfa. Tehtävä 14. Laske kulman alfa-asteluku. Taas sama juttu. Me tiedetään kulmien summa. Ja nyt meillä on tässä kyseessä 1, 2, 3, 4, 5, 6 kulmio. 6 kulmion summa on 6 miinus 2 kertaa 180. Siitä meillä tulee 720 astetta. Eikö vaan? Joo. 540, 720. Jes. Ja siellä meillä on kerrottuna kaikki kulmat, paitsi yksi suora kulma on kerrottuna sen lisäksi, paljonko alfaksi jää silloin. Alfa on 720 miinus tididi, miinus tididi, miinus tididi. Joo, hyvin onnistuu jopa päässä. Toki näissä saa käyttää laskinta myöskin. Tehtävä 12. Mä itse asiassa jätän tähän kappale 13. Mä en tee enää kappaletta 14, koska me ei olla vielä sitä käyty ja on hyvä, että vähän oon itse kartalla siitä, että mitä on sanonut tunnilla, niin sitten on paljon helpompi sen perusteella antaa näitä vihjeitä näihin tehtäviin. Eli mä teen vielä 12, 15, 16, 17. Tehtävä 12. Laske säännöllisen 6-kulmion ja 10-kulmion yhden kulman asteluku. No jos me tiedetään, että kaikki kulmat on yhtä suuria ja yhteensä 6-kulmiossa kulmien summa on ton verran, niin silloin me pystytään helposti vaan jakaa 6 toi, koska meillä on 6 kulmaa ja kaikki on yhteensä 720 astetta. B-kohdassa tehdään vaan sama juttu. Sitten tehtävä 15. Kuvan 5 kulmio on säännöllinen. No sen tietää myös siitä, että siihen on piirretty ympyrä ympärille ja se koskettaa kaikkia noita kärkipisteitä. Säännöllinen 5 kulmio, laske kulmion alfa- ja beta-asteluvut. No toi alfa me tiedetään samalla tavalla kuin toi äskeinen tehtävä 12. Miten me saadaan selville beta? No, jos tää on... Mitäs tää olisi hyvä selittää? Itse asiassa mä väittäisin, että tämän tehtävänannon perusteella tuota betaa ei voi selvittää, koska tässä ei ole sanottu, että toi on se keskipiste. Mutta jos toi on keskipiste, toi tossa noin, niin sitten siitä voidaan päätellä, että noi olisi yhtä suuret myös noi kulmat tossa noin. Ja jos sä tiedät, että nämä on yhtä suuret, niin silloin nämä on myös niinku kulman puolittaja silloin toi jana tosta noin. Eli tämä on myös yhtä suuri tämän kanssa. Eli mä lisäisin tähän tehtävään 15, että toi on keskipisteessä, ja silloin kun tämä on keskipisteessä, niin me tiedetään, että tämä puolittaa ton kulman. Eli tämä kulma on yhtä suuri kuin alfa, ja tämä on puolet siitä alfasta. Sitten enää 2 tehtävää jäljellä, eli tehtävä 16 teen. Laske kulman alfa-asteluku. No tässä tehtävässä meillä on 5 kulmio. Sä tiedät, miten lasketaan 5 kulmion summa. Mä nyt kirjoitan sen ylös varmuuden vuoksi. Eli 5 kulmiossa kulmien summa on yhteensä 5 miinus 2 kertaa 180 astetta. Eli 540 astetta. Ja me nähdään, että siellä on 35-asteinen kulma
43-asteinen kulma, 88 ja 90. Me saadaan selville tosta noin. Ja nyt nämä ei ole siis toistensa ristikulmat missään nimessä, vaan sun pitää tajuta, että nämä on yhteensä muodostaa täydellisen ympyrän tähän näin, eli 360 astetta. Sillä sä saat selville ton alfa. Ja sitten viimeiseksi tehtävä 17. Kuvan 8 kulmi on säännöllinen, laske kulman alfa-asteluku. No, jos tämä on säännöllinen, niin me tiedetään taas, että kaikki kulmat on yhtä suuria ja 8 kulmiossa kulmien summa lasketaan taas silleen, että 8 miinus 2 kertaa 180 ja siitä tulee 1080 astetta. Ja nyt kun meillä on piirretty tosta tonne noin viiva, niin me ei suoraan pystytä päätellä aata sen perusteella, tai siis alfaa, vaan me muodostetaan uusi nelikulmio. Ja tässä nelikulmiossa on 2 yhtä suurta kulmaa täällä ja täällä, ja 2 yhtä suurta kulmaa täällä ja täällä. No, me tiedetään nämä 2 kulmaa tässä näin. Me tiedetään ne sillä, että me jaetaan toisaalta 1080 tällä kokonaisuudella, eli 1080 jaettuna 8, niin me saadaan tietää toi kulma ja toi kulma. Ja sitten tämä kulma ja tämä kulma, koska ne on yhtä suuret, niin nelikulmiossa, kun kaikki kulmat on yhteensä 360 astetta, niin pystytte päätellä sen perusteella ton alfa. Jes, oikein hyvä tunnin video, tunnin pläjäys. Toivottavasti tästä apua ei ollut. Innostuin sittenkin kuvaamaan seuraavana päivänä vielä tämän kappaleen 14. Eli tehdään nyt nämä viimeisetkin tehtävät vielä tosta. Missä me jäätiin? Tehtävä 1, sivu 109. Muunna suluissa olevaan yksikköön. Eli 1 metri pitäisi muuttaa senttimetreiksi, tai 2 metriä pitäisi muuttaa senttimetreiksi. No, metrissä on 100 senttimetriä, niin tästä tulee 200 senttimetriä. Ja sitten tiedetään myös, että kilometrissä on 1000 metriä, ja toi menee samalla tavalla. Tehtävä 2. Pitäisi muuttaa senttimetriä metreiksi. Mä näytän tästäkin ton A-kohdan. Tehtävä 2. Eli koska metrissä on 100 senttimetriä, niin 80 senttimetriä on 0,8 metriä. Ja sitten tuossa B-kohdassa niin kilometrissä on 1000 metriä. Jos meillä on 10 300 metriä, niin se on 10,3 kilsaa silloin. Samalla tavalla menee kans toi vimppa. Eli nollia poistetaan tai siirretään pilkku. Tehtävä 7. Sitten mennäänkin näihin pinta-alan yksiköihin. Eli näitä ollaan opeteltu varmaan sitten tunnilla. Ja tehtävässä 7 pitää muuttaa tai arvioida, että mikähän olisi Saksan pinta-ala. Toi on muuten aika lähellä Suomen pinta-ala. Suomi ja Saksa on melkein saman näköiset. Suomi taisi olla 340 000, jos muistan oikein. Tai 330. 340 siinä tienoilla. Eli Saksa on vaan vähän isompi pinta-ala. Tietenkin Saksassahan asuu yli 10 kertaa enemmän jengiä kuin Suomessa. Mutta ne on vaan aika paljon tiiviimmin siellä, kun niillä on saman verran aluetta. 350 000. No, 350 000 neliömetriä olisi vain sellainen, ja sitten tulee 36 neliökilometriä. No, se ei taida olla edes Vaasan pinta-ala. Eli on pakko olla isompi, dekametri, hehtometri. No, mä paljastan nyt tähän näin, että tässä on kyseessä neliökilometri. 357 022 neliökilometriä. Sitten kesämökin pinta-alaa pitäisi arvioida. 2400 mitä? No, jos se olisi 4 kilometriä, niin se olisi taas ihan jäätävän iso. Jos se olisi 4 metriä, niin
No itse asiassa, miksei voisi olla? Se voisi olla itse asiassa 4 metriä. Varmaan se aarikin on ihan oikea vastaus. Ja sitten peltoa, jos on 54 jotain, niin no silloin ei ole 4 kilometriä kyseessä, eikä varmaan 4 metriäkään kyseessä, vaan jotain siitä väliltä. Yes. Tästä ei haittaa, jos menee väärin, mutta voitte myös käyttää Googlea apuna tässä tehtävässä. Tehtävä 9. Neuvosen kolmihenkinen perheen asunnossa pinta-ala on 87 neliöä. Kuinka monta neliöä asunnossa on tilaa jokaiselle perheenjäsenelle? No yhdelle perheenjäsenelle on tietty 4/4. Eli miten lasketaan 87 neliömetriä 4? No tälleen. Ja kun ei ole laskimen käyttöä kielletty, niin silloin taitaa olla niin, että laskinta saa käyttää. Onnistuu myös jakokulmalla. Tai ihan sillä tavalla, että mietitte, että 80 menee 20 kertaa ja sitten 4 menee 7, ei ihan 2, vaan 1. Ja sitten jää 3 yli. No 3/4, sen voi myös kirjoittaa tällaisessa muodossa. Ja nyt tuli taas paljastettua toi vastaus, mutta ei se mitään, jos olet päässyt tähän asti videossa, niin luultavasti on tehnyt hyvää sun matikan osaamiselle. Nyt mä teen välillä noi tehtävät 11, 12, 13, eli kisällimestaritehtävät. Mennään siinä järjestyksessä. Tehtävä 11. Suomen pinta-ala, tossa se oli joo, 340 000, muistin ihan oikein. Väkiluku oli ton verran. Ja kuinka monta hehtaaria maata on asukasta kohti? No, selvitetään ensin, että kuinka monta neliökilsaa on asukasta kohti, eli sä laitat tämän laskun sun laskimeen. Voisin ottaa tuosta laskimen mun tässä tietokoneella esille. Eli 338 145 jaettuna 5 4 5 3 7 9 8. Käyttäkää puhelimen laskinta tai sitten jos koulussa satutte laskemaan, niin koulun laskinta. Tulee 0,062. Mä pyöristän sen tuohon 4 kilometriä. Miten tämä muutetaan hehtaareiksi? No, täällä me opittiin tässä kappaleessa, että kun muutetaan näitä yksiköitä, niin aina pitää siirtää pilkkoa 2 kertaa, koska kyseessä on tosiaan 4, eli me ei muunneta vaan pituutta, vaan me muunnetaan kokonaista pinta-alaa, ja kun sieltä pinta-ala pienenee, niin se pienenee ikään kuin 2 eri suunnasta. Sen takia me siirretään pilkkua nyt 2 kertaa per yksikkö, kun me muunnetaan tätä hehtaareiksi. Ja montako yksikköä tuossa välissä on? No, 4 kilometriä hehtaarin välissä on vain 1 hyppy. Eli tämä on 2 pilkun siirtoa nyt. Me siirretään pilkkua 2 kertaa, niin dip, dip, tuohon kohtaan tulee pilkku. On yhtä kuin 6,2 hehtaaria. Taas vahingossa tuli tehtyä koko tehtävä. Seuraava en anna teille suoraan, vaan Hongkongin väkilukua lasketaan ja pinta-alaa ton verran. Kuinka paljon maata on yhtä asukasta kohti? No, menee ihan samalla tavalla kuin tuo äskeinenkin. Ja sitten B-kohta, Grönlanti, menee aivan samalla tavalla kuin äsken. Jes, tehtävässä 13, mestaritehtävä. Kylpyhuoneen pituus on 2,4 metriä ja leveys on 2 metriä. Eli voin piirtää teille siitä kuvan, ei tarvitse tosiaan piirtää. Eli jos niin toi on 2,4 ruutua ja toi on sitten 2 ruutua. Tollanen kylppäri. Ja siihen laitetaan laattoja nyt, joiden neliömuotoisia laattoja, joiden leveys on 20 senttiä. Eli niitä tulee silleen tälleen näin. Kaikki on neliönmuotoisia.
Ja kysytään, että kuinka monta laattaa lattiaan tarvitaan. No miten sitä voisi laskea? Sen voi laskea jakolaskulla. Ja mites tämä olisi helppo selittää sille, että mä en anna vastausta suoraan. Kun me tiedetään koko tämän alueen pinta-ala, ja sitten me tiedetään yhden laatan pinta-ala, niin niiden avulla jakolaskulla pystytään laskemaan se. Ja mä nyt suosittelen, että lähdette kokeilemaan sitä, että miten päin se jakolasku pitää laittaa. Eli molempien pinta-alat samassa yksikössä, eli joko muutatte sen 20 senttiä kertaa 20 senttiä oli yksi laatta. No siitä tulee 20 kertaa 20. Voit laskea sen suoraan 4 sentteinä tai sitten voit laskea 0,2 kertaa 0,2, koska nämä on metrejä. 0,2 kertaa 0,2 metriä, niin saat sitten sen vastauksen 4 metreinä. Ja tämä kylpyhuoneen pinta-alahan oli 2,4 metriä kertaa 2,0 metriä. Saat sen 4 metreinä. Koita laittaa niistä jakolasku ja silleen sä saat sitten tietää laattojen määrän. Jos sulla tulee 0, jotain laattaa, niin se ei voi pitää paikkaansa. Eli aika paljon laattoja mahtuu sinne. Jos tulee kymmeniä, satoja tai tuhansia, niin sit voit olla aika varma siitä, että meni oikein, jos olet vaan laskenut jakolaskulla. Eli mieti, mikä olisi järkevä luku. 1 jakolasku tulee. B-kohdassa, kuinka suuri kylpyhuoneen pinta-ala on, kun yhden laatan pinta-ala on 4 desimetriä. Eli nyt mennään sitten ilmeisesti toiseen kylppäriin, koska tuo kylppärin pinta-ala me tiedetään. Mutta nyt kysytään sitten, että kuinka suuri tämän kylppärin pinta-ala on, jos yhden laatan pinta-ala on 4 desimetriä. Ja oletetaan sitten vissiin, että tässä käytetään saman verran laattoja. Joo. Otetaan tämä B:kin pois. Eli nyt meillä on 2 tehtävää, jotka me raksitaan pois tuolta meidän tehtävälistasta. Se ensimmäinen oli se kappale 12 tehtävä 4. Otetaan se pois. Ja sitten tämä oli kappale 14 tehtävä 13b. Tai mä voisin ottaa tuon koko 13 pois. Ette käytä siihen aikaa. Tosin toi A-kohta oli tosi hyvä, mutta toi B oli niin epäselvä ja tietty, jos se lukee maltilla, niin pääsee varmaan oikeaan ratkaisuun, mutta parempi kuin otetaan se nyt pois. Mennään sen sijaan tehtävään 14. Se löytyy sivulta 110, 111, tehtävä 14. Laske suorakulmion pinta-ala. No se lasketaan kanta kertaa korkeus, eli tämä me ollaan katsottu silloin tunnilla. Pinta-ala, suorakulmion pinta-ala on A eli kanta kertaa H eli korkeus. Mitä tossa on? Niin täällä on 3 metriä kertaa 2 metriä. Tolleen saat pinta-alan 4 metriä. B-kohdassa sama juttu. Tehtävä 15. Neliön pinta-ala, neliössä kaikki sivut on yhtä suuria, eli kanta ja korkeus on sama, niin A-kohdassa saadaan 5,0 metriä kertaa 5,0 metriä. Ja tämähän voi merkitä myös 5,0 potenssiin 2. Sillä saa saman vastauksen ja sen takia meillä on näissä neliömetreissäkin se potenssiin 2 siellä. B-kohta aivan samalla tavalla. Sitten tehtävä 16. Laske tontin pinta-ala, eli siellä sä käytät noita kantaa ja korkeutta. Laske talon pinta-ala, tää on talo, tosta ja tosta. Autotallin pinta-alan saat täältä ja täältä. Ja sitten neliönmuotoisen puutarhamajan pinta-ala. No se on neliönmuotoinen, niin kaikki sivut on taas yhtä suuret. Varmasti klaaraatte ilman, että näytän mitään. Tänne. Oho. Eipä mennä takas 15, vaan seuraavaksi tulee 17. Okei, yllä oleva tontti aidataan. Kuinka monta metriä aitaa tarvitaan, kun talon eteen jätetään
Oho, mulla on vihko taas vähän vinossa. Joo, no tosta näette nyt, mitä ollaan tehty. Kuinka paljon aitaa tarvitaan metreissä, kun talon eteen jätetään 1 3 metriä ja 1 6 metriä leveä aukko portteja varten? Eli ne on merkitty tänne kuvaan näillä sinisillä. Voit laskea piirin tälle koko tontille ja sitten vähentää siitä 3 metriä ja 6 metriä. Silleen mä tekisin tämän. Sitten tehtävä 19. Neliön piiri on 24 senttiä, laske pinta-ala. No nyt on syytä sunkin piirtää kuva. Ei ole pakko, mutta suosittelen, että jos tällainen tehtävä tulisi vaikka kokeessa, niin sä ymmärrät, että kansi piirtää kuva. Ja mä nimeen nyt nämä sivut A, B, C ja D, vaikka ne on kaikki samat. No nehän voisi olla vaikka A ja A. Ja piiri on siis 24 senttiä, niin me tiedetään, että A plus A plus A plus A on 24 senttimetriä. No paljonko silloin yksi näistä Aasta? Jokainen näistä Aista on. Niin sit sä tiedät yhden sivun pituuden, ja kun sä tiedät yhden sivun pituuden, niin sä voit laskea kans pinta-ala. Ja se vastaus tulee 4 senttimetreinä sitten. Tehtävä 21. Laske neliön pinta-ala, kun neliön piiri on 16 metriä. Ihan sama juttu kuin äsken. Kantsii piirtää kuva. Mikäs tehtävä se edellinen oli? 17. Ja sitten B-kohta. Suorakulmion piiri on 16 senttiä. Korkeus on 16 metriä. Korkeus on 3 metriä. Okei, piirretään nyt. Tää ei ole suhteessa, tai siis ei ole oikeat mittasuhteet tässä suorakulmiossa. Se on ihan fine piirtää sellainen kuva. Eli korkeus on 3 metriä, ja täällä on nyt ne A ja A. 3 plus A on 16 metriä. Kuinka paljon on A? Ja sitten kun sä tiedät A, niin sä voit laskea kanta kertaa korkeus, niin sä saat tietää pinta-ala. Ja pinta-ala tulee tässä tapauksessa 4 metreinen. Ja vihoviimeinen tehtävä, tehtävä 22. Kuinka suuri on sen neliön pinta-ala, jonka piiri on yhtä suuri kuin suorakulmiolla, jonka kanta on 30 metriä ja pinta-ala on 1204 metriä. Okei, ei säikähdetä tuota vaikeaa virkettä, joka tuossa kysymyksessä on, ja kysymysmerkkikin puuttuu täältä. Olisi voinut ehkä kysyä selkokielisemminkin. No, tutustutaan ensin tuohon suorakulmioon, jonka kanta on 30 metriä ja pinta-ala on 1200 metriä. Sellainen suorakulmio voisi olla vaikka tässä. En taaskaan piirrä oikeita mittasuhteita. Voipi olla, että tämä on ihan väärinpäin piirretty, sillä ei ole mitään merkitystä. Kanta on 30 metriä ja sitten toi korkeus me ei tiedetä. Pinta-ala on sitten 1200 metriä. Ja me saadaan selville se korkeus, kun me tiedetään se, miten se lasketaan se pinta-ala. Eli pinta-alahan laskettiin näin, että meillä on kanta kertaa korkeus, 30 metriä kertaa korkeus, h. Ja toi pinta-ala oli nyt 1200 neliömetriä. Eli millä numerolla 30 pitää kertoa, että saadaan 1200? Kun sä mietit, että millä luvulla toi korkeus pitää kertoa, niin huomaamatta sä teet siinä jakolaskua. Eli tämä voi siis ilmoittaa myös näin, että h on yhtä kuin 1200 jaettuna 30. Koska ensi jaksossa Elisan kanssa opitte sellaisen jutun, että jos mulla on tällainen yhtälö tarkoittaa vain sitä, että siellä on yhtä kuin merkkiä molemmilla puolilla jotain laskuja. Niin silloin me voidaan tehdä niin, että me joko jaetaan molemmat puolet jollain numerolla tai me kerrotaan molemmat puolet jollain numerolla. Jos me tehdään se molemmille puolille tässä näin,
nyt mietit että tehdään se molemmille puolille tässä näin, niin silloin tämä säilyy samana. Ja nyt mä itse asiassa, mitä mä tein äsken, niin mä jaoin nämä molemmat puolet 30. Jos mä jaan tämän laskun 30, niin mä supistan ton vaan pois. Siksi tänne vasemmalle puolelle jäi nyt pelkkä H. Jos mä jaan tää 30, niin tulee 1200 jaettuna 30. Mutta sun ei tarvitse tietää, että tässä voit myös miettiä suoraan, mikä tuohon H pitää laittaa. Että 30 kun kerrotaan H, niin saadaan 1200. 1200 jaettuna 30, mä supistan noin nollat tosta pois. 120 jaettuna 3, no sinne jää 40 metriä. Eli tää korkeus oli 40 metriä. Ei mennyt ollenkaan oikein tää mun arvaus, että millainen se suorakulmi olisi. Sehän olisi sitten suunnilleen ton näköinen suorakulmi, jos tää on 30, niin tää on 40. No, kysymys oli sitten, että kuinka suuri on sen neliön pinta-ala, jonka piiri on yhtä suuri kuin suorakulmiolla. Eli nyt meidän pitäisi seuraavaksi selvittää, paljonko se piiri tällä suorakulmiolla on. 30 plus 40 plus 30 plus 40. Mä saan tästä 70 ja 70, eli 140 metriä. Ja sitten me tehdään sellainen neliö, jonka piiri on 140 metriä. Ja neliössä kaikki sivut on yhtä pitkiä. A plus A plus A plus A on nyt 140 metriä. Ja paljonko 1A on? No, sä jaat ton 144. Ja sitten kun sä tiedät paljonko 1A on, niin sä voit laskea taas kanta kertaa korkeus, niin lopulta sä saat sen pinta-alan sitten 4 metriä. Okei, selvä. Nyt on tosissaan tää video loppu. Ja pitkä video tulikin, mutta ei tätä tarvitse kerrallaan kenenkään tietenkään katsoa.